Ajanhallinta ja monimuoto-opiskelu. Eikö uniaikataulusi sovi yhteen opiskelun kanssa? Oletko aamuvirkku vai iltavirkku? Jotta opiskelu ja oppiminen ovat tehokkaita, on tärkeää tunnistaa, millainen oma vuorokausirytmisi on. Taukojen pitäminen on olennainen osa opiskelua. Kun pidät tauon, syö tai juo jotakin tai pistäydy ulkona raittiissa ilmassa. Kun valmistaudut kokeisiin, suunnittele aikataulu etukäteen. Näin vältät stressiä. Aivosi tarvitsevat todellisen tauon. Päätön pänttääminen ei ole fiksua. Opiskele järkevästi. Ajanhallinnasta voit opiskella enemmän Access to Learn -hankkeen nettisivuilta.